Mihlimah on tamperelainen ja pirkanmaalainen itämaisen tanssin yhdistys. Noin 14 vuotta toiminut, että monet on ollut ihan alusta asti sitten mukana ja järjestämme aina pieniä kursseja ja joka vuosi vähintään kerran. Nyt on meidän näytös tulossa tuolla marraskuun 5. päivä teatteri Tapiossa, että se on pieni mainostuokio. Siellä nähdään todella monipuolista itämaista tanssia. Itämainen tanssihan ei ole vaan sitä, että napapaljana tanssitaan, vaan siihen kuuluu hyvin paljon näitä erilaisia kansantanssia. Tuossa Lähi-idän Pohjois-Afrikan seudulta sitten balladia, tämmöistä keskivartalotekniikkaa, niin paljon tarvitsevaa. Sitten ihan ollaan tämmöistä pop-balladia, eli näitä nykyään tansseja ollaan jatsia, poppia, flamenkoa sotkettu sitten mukaan, että niitä tulee tämmöisiä. Niin sitten fuusiotansseja, ne on sitten reippaita ja sitten varmasti toi nuorempi porukka tykkää katella. Sitten meillä on tämmöinen harrastaja, näytös on ollut aina jo myöskin vuosittain, eli kaikki alan harrastajat tulevat tulla sinne esittämään taitoja, ne ei tarvitse edes kuulla yhdistyksen jäsenyyteen, niin sinne voi tulla ja näyttää mitä on vuoden aikana oppinut. Täällähän on näissä eri kansalaisopistoissa itämaisen tanssin opetusta ja monilla ei ole sitten välttämättä paikkaa missä esiintyä, mutta kerran vuodessa koskee tänne sopistojen tilaisuuksissa. Että ja yhdistys tarjoaa mahdollisuuden tulla näyttämään taitoja ja sitten tosiaan meillä on näitä kursseja, että sinne pääsee lisää oppimaan. On nyt jo tulossa syksyllä tämän Helsingistä Pettina, niin olisi oikein mukava taitava tanssia pitämään meille kursseja. Sitten voi tulla myös meidän jäsenä.